No niin, meillä on tällainen lyhyt matka meidän hostellihuoneeseen. Saana näyttää tietä. Saana ei näytäkään tietä. No, kiitos. Täältä kävellään kaikki. Täällä on tauluja. Kaikki huoneet alkaa kasilla, vaikka ollaan kerroksessa 1 tällä hetkellä. Näin kävellään eteenpäin. Ihan tällainen pieni hostelli. Näin. Kato, ei keksi edes selostettavaa koko ajaksi. Oikein hieno. No niin, Saana. Kauheata, näin hengitin vahtiportaita. Ja sitten meidän huoneella on toisessa kerroksessa. Ja Saana sinne iloisesti ryntää kiinalaisella juoksumenetelmällä. Ja odottakoon minuakin. Tämä käy ihan jo työstä. Täällä oikealla puolella on lisää huoneita. Ja siellä oli Saana. Täällä ei ole lisää. Ei olla siellä Saana. Ei, on täällä. Täällä näin. Meidän huone 8222. Ja avainhan meillä on. Saana voi avata oven. No, sillä niin. Tuolla tavalla. Ja sit me ollaan täällä. Ja sinne laitetaan kortti, että saadaan virta päälle. Näin. Oho, piip. No niin. Ja sit me ollaankin perillä. Ja täällä on meidän huone ja täällä on ihan tyypillisen nyt sotkuista. Ei se mitään. Hei hei.